Kaikkialla, missä on ihmisiä, voi syntyä myös erimielisyyttä, kuten työpaikoilla. Konfliktit alkavat usein pienistä ja ovat inhimillisiä. On kiirettä, väsymystä. Olemme erilaisia ja samanlaisia. Meillä on odotuksia ja teemme tulkintoja. Riitatilanteet kasvavat ja toistuvat, jos ne jätetään hoitamatta. Yksin aika ei aina paranna, vaan voi jopa pahentaa tilannetta. Työyhteisösovittelu on prosessi, jota ei tarvitse pelätä tai siirtää hamaan tulevaisuuteen. Sen tarkoituksena on löytää yhdessä ratkaisuja, ei etsiä syyllisiä tai rangaista. Sovittelijana ohjaan teitä aktiivisesti sekä toimin luotettavana ja puolueettomana. Tehtäväni on huolehtia, että jokainen saa mahdollisuuden tulla kuulluksi ja tuen teitä koko prosessin ajan. Otahan rohkeasti yhteyttä, niin kerron mielelläni lisää.